Ja tervetuloa Dokkari-kanavalle seuraavaksi, kun mä muutan Daily Iveco-auton matkailuautoksi. Tää auto toimisi tosiaan ennen työkalumyymälänä, jotakaan ei muuta kuin leka käteen tekemä autosta matkailuauto. Tervetuloa messiin ja mun nimi on muuten Kari. No niin, tänään olisi sitten tarkoitus repiä vanhat nämä kattopuettajat pois. Koska edeltäjä firma, mikä tää on tehnyt, niin se on käyttänyt täällä tämmöistä niin kuin jotakin kosteussuojaamatonta lastulevyä ynnä muuta. Sitten kun toi katto täältä oli, vanha katto oli tippunut irti, noin, ja sitten siinä oli tullut kosteutta, se kaikki kosteus oli valunut näihin puihin. Tästä nyt saatiin jo yksi kulma irti, mutta nämä on niinku kaikki ihan niinku mustat, eli ne menee vaihtoon. Ihan jäätävän kovin kiinni, kun näillä on jotakin myrkkyliimaa. Varmaan sikan, mitäköhän se nyt olikaan, 541 vai 70 tai jotakin muuta vastaavaa, mutta kyllä se tossa pellistä irtoaa, mutta silloin kun se puu on liimattu tonne kattoon, niin ei se kyllä saakeli sieltä millään irtoa. Äsken kattiin varmaan vartti, niin saatiin tommonen pieni nysä irti. Elikkä hommat jatkuu. Hei, keksittiin hyvä idea. Tehdään taakalla se sinne painetta. Heti kun vedettiin taakkaa tuonne, nilkutettiin puukon kanssa tuolta takaa, niin alkoi irtomaan. Nyt tää näyttöönpaitto irtoaa. Me vaan vaihdetaan taakan kärki tänne päin, että me saadaan toi lauta näin päin tuolta aukenemaan, niin ehkä ne irtoaa. Ehkä ei tää ollutkaan niin paha juttu. Koittaa suurena tuota reikää tai kattajat kanssa vastaan, niin sit se varmaan irtoaa sieltä. Jep. Oi, sit me tätä vastaan täältä tultiin. Hopsan tää. Voi helveet. Niin. Pitää kyllä kiittää, että nää ei kiinnitetty tänne niinku itse. On vähän helvetisti. Victory! Onneksi ei oo kiinnitetty tohon. Ois kyllä parku tullut. No juu. Hyvä homma. Noin, sitten on kaikki kattoikkunoista revitty vanhat laudutukset pois. Ja vuotokohtiikin löydettiin 2. Täällä kulmassa oli 1 ja etupäässä oli sama homma. Ja kun katot kattos, niin sieltä oli vanhat niin nämä liimaukset käytännössä hapertunut pois. Ja huomenna on luvattu vesisadeset, eli huomenna pääseekin sitten tiivistystesti, että onnistuttiinko siinä mitä yritettiin, eli paikkaamaan ne vuorot pois. Sellainen. Ja nyt me tehdään uusia tukikehikkoja tänne taas. Et ilman tukikehikkojahan tää on niinku todella löysä. Tuolla katon päällä oli vähän hasardio mennä, kun ne antaa niin kovin periksi. Mutta ei muuta kuin tukikehikkojen parin takaisin. Noin. Sitten ollaan nämä uudet tukipuut tosiaan tehty niille ikkunoille. Elikkä ikkunat oli vuotanut, kattoikkunat oli vuotanut ja vanhat palkit oli tummunut, oli jotakin länkkävaneria. Mut uudet tehdään vesivanerista ja mä aion estää sen, että jos sieltä joskus jotakin valahtaa läpi, ettei se päästä tänne rakenteeseen, niin mä vedän sinne kosteussulu. Ensimmäinen kerros 1:1 veden kanssa ja sitten tunnin päästä mä vedän toisen.
Eli suljetaan se rakenne, ettei sinne pääse missäkään nimessä sitten vettä tai kosteutta, ettei käy köpelösti. Sellainen. Eli nämä saa sitten iskeä kattoon muutaman päivän päästä. Ja sitten katsoo, ettei se katto enää vuoda. Tai mitä se katto vuoda, vaan ne ikkunoiden välit. Eli let's do it. Se tunti sitten meni ja sitten vedetään toi pintakerros päälle. Noin, se oli sitten homma se tehty ja tätähän litkua ei sitten kannata missäkään nimessä kataa viemäriin. Tää kyllä tukkia liimaa sen kyllä ihan tukkeeseen. Semmonen. Elikkä sitten odotellaan pari päivää ja saadaan ehkä ne tonne sisälle vedettyä. Sitten pitäisi vähän tarkistella vuosiko ja eikä vuotanut ne ikkunat, jotka paikattanut tää keskiläinen vuotoa. Ja vuoto on ilmeisesti jostakin täältä. Mä kävin eilen illalla kurkkaamassa, kun satoi vettä, niin vähän tiputti tuolta, mutta enpä sit huomannut pistää tussilla ylös, että mistä kohtaa se vuotaa. Kun nyt ei ainakaan tunnu missäkään märkää. Eli seuraavaksi fööni käteen ja puhaltamaan ja katsotaan, että roiskahtaako jostakin tippaa. Vuotokohtaa ei löytynyt silleen, että sieltä olisi mitään näkyvää reikää, eikä myöskään sellainen, että sieltä olisi mitään vesitippoja tullut. Elikkä onko se sitten vaan, että niin paljon massaa tuohon ikkuna tänne puolelle ja ulkopuolelle vaan kun sielu sietää. Ainut mahdollinen vuotopaikka, mitä näkee, niin on tossa tommonen pieni kolo, ja mä veikkaan, että toispuolella on sama homma. Tältä puolelta se ei mun mielestä kumminkaan tiputtanut eilen illalla, että se tiputti enemmän tuolta toispuolelta, eli siellä on käytännössä sama homma. Eikä ei muuta kuin vähän raottelemaan koloa ja lisää möhnää. Syyllinen kohta varmaan löytyi. Tää katto on vähän painoksista tästä kohtaa ja tuolta välistä. On selvästi 3 tai 2 millin kolo. Jep. Elikkä sitten on ikkunoiden tukipuiden asennuksen aika. Elikkä nää tänne. Noin, sit meillä on
häkkyrä. Ja häkkyrällä olisi tarkoitus laittaa sitten nämä kattoikkunat paikalle. Eli tää painaa kattoikkunaa, tänne alapuolelle tulee tunkki, millä se tunkataan tota vastaan. Semmoinen ajatus tuli aamuyöstä, kun miettii, että milläs mä saan sen puserettua tonne kiinni ne kattoikkunat. Sitten on käytännössä kattoikkunat fiksattu kuntoon. Yllättävän montakin päivää meni. Aina piti odotella ja vähän paikkailla ja taas odotella liimaamista YMS. Mutta hei, kiitos kun katsoit nämä videot. Pistähän toki kanavatilaukseen. Auto on vielä paljon kesken ja muutakin sohlaamista ja sählämistä kautta seikkailua on vielä luvassa. Mutta näin. Tämmönen projekti oli ikkunoiden paikkaus. Ei mitään. Ensi kerta. Kiitos ja ciao.